No niin, tässä. Ole hyvä. Kuule, minä mä naimisiin tuon orjapieskurin kanssa. Täällä sano kellekään. Onneksi olet. Niin. Saisinko lasin myös? Ajaa, kun tulloo taas tiski. Hei, mä opetan nyt toi töihin. Tiedätkö, nyt mietin sen kutsuvieras listan. Ja sit pitää minulle saada puku ja sinulle pitää ostaa frakki. Ei, frakkia, ne on ne hännykset. Se on hirveän epäkäytännön. Hei, me pidetään suuret kirkkohäät ja silloin pitää olla frakki. Ei kirkkohäät. Nimittäin ihan hyvin voi maistraatissa, sit joku ihana hotelli siinä. Ei mitään hotellia, kun mietitään on kirkkohäät. Sieltä pilaa minun ensimmäistä kuule suurta elämäntapahtumaa. En ole käynyt rippikoulua. Mitä? En ole käynyt rippikoulua. Herra isä, miten se on mahdollista? Se meni vaan ohi. No mutta sinun pitää männäripariin. Mihin? No, tässä iässä. No herra isä, tiedätkö, jos et siemään ripariin, ei tuu häitä eikä tuu mitään, tää suhe saa loppuu tähän. Mappu, puhutaan tästä asiasta kotona. Menny töihin. Niin, mene töihin kuule ilmaiseksi taas raatamaan siulle. Virpikin sanoi, että törkiää. Sä et maksa mulle pennikään palkkaa. Minä syöttinään siellä minuun kuule täällä oikein piät. Virpi, saat illalla satasen. Ai niin paljon. No kaksi. Ja pimeästä. Jos menet töihin. No, tämä asia jää tähän. No niin. Tästä puhutaan vielä. No puhutaan töihin sitten.